Vetään numerolla 16. Yhdysvaltain pari vetää todella hyvin. Toisesta niin sieltä ihan omi jaloin nousee vielä sieltä ja katsotaan miten lämmissä sellaa tuo. Tämä on kuule tämmöisen tällä hetkellä niin huippuvauhti. Sehän ei ole mennyt kuin puolisen minuuttia nyt ja ensimmäinen kurva estelee erittäin hyvästi. Ja aikaa menee vasta 36 sekuntia ja Yhdysvaltain pari vetää todella kovaa kyytiä. Eli samaa imuun vaan. Hän käännä Storey. Nyt katsotaan, nyt tulee kovaa aika. Siinä on kyllä jälkin päällä tekee. Kyllä, vielä mahtuu, loistavasti mahtuu vielä. Ja kärkiaika on tulossa. Voi rehveli. Voi että sanoisin minä, että Oi. Siihen ohuista apua viimeisen kuiva estivä ääni.